No niin, ennen kuin mennään syvemmälle videoon, niin haluaisin heti alkuun tehdä selväksi asia, josta mua nyt syytetään, niin en ole syyllistynyt kyseiseen asiaan. Ja tässä videossa haluan saada nyt vähän omaakin ääntä kuuluviin ja kertoa asiasta, miten se on oikeasti mennyt. Eli palataan kesän 2022 Soundfest-festareille, jota olin lähtenyt viettämään ystävien kanssa. Ja sitten siellä tapasin kaksi naispuolista henkilöä, vanhoja tuttuja nykyisiä kavereita. Ja heillä oli sitten tämmöinen kolmas naispuolinen kaveri, jota olen nähnyt muutamia kertoja. Tultu aina tosi hyvin juttuun ja ollut aina tosi hauskaa heidän seurassaan ja kaikki mennyt tosi hyvin. Ja vietetään sitten siinä festareita ja sitten mennään baariin ja sitten lähdetään baarista tämän kolmannen naispuolisen henkilön asunnolle ja siellä sitten aika lailla suoraan menen makuuhuoneeseen lataamaan omaa puhelinta ja siinä sitten selailen puhelinta ja hän itse tekee sitten aloitteen ja vetää mua vähän niin kuin sänkyyn päin ja siinä sitten tosi lyhyen aikaa yhteisymmärryksessä harrastetaan seksiä ja kunnes hän sitten ilmoittaa mulle, että hänellä onkin poikaystävä, joka on mahdollisesti kohta sitten tulossa tänne kämpille ja siitä sitten tosi nopea omat housut jalkaan ja puhelin messiin ja jäin sitten vielä siihen olohuoneeseen nukkumaan matolle. Ajattelin, että huomenna voidaan mennä syömään ja jotain muuta, että kavereita kuitenkin ollaan. Ja sitten tämä poikaystävä saapuu hetken päästä tänne asunnolle tämän naispuolisen henkilön kämppäkaverin kanssa ja sitten pyytää mua poistua ja kysyy, että pääsinkö mä johonkin muualle yöksi. Mä sitten ajattelin siinä, että he ei varmaan halua, että on paljon porukkaa, kun kuitenkaan iso asunto ei ollut kyseessä. Ja sitten sain siitä kavereita soitteen läpi ja yhden ystävän kiinni, jonka mökille lähdettiin sitten yöksi. Ja vieläkin sitten seuraava aamu, kun sieltä mökiltä heräillään, niin elävästi muistan kyllä, kun avaan puhelimen ja oli tosi paljon puheluita tullut. Ja soitan sitten takas numeroihin, mistä on puheluita tullut. Ja sitten mulle selvisi, että tämmöinen asia on nyt tehty. Ja vähän vakavaksi sanattomaksi veti silloin, että ei olisi ikinä voinut ajatella, että tämmöistä tulee tapahtua. Ja en halua mitenkään niinku muusta maalata tai alkaa ketään mitenkään syyttelee, mutta ainut selitys, minkä itse olen tähän miettinyt, että miksi tällaista voi joku tehdä on se, että hänellä on sitten tämän lyhyen seksin harrastamisen takia tullut huono omatunto, jonka vuoksi ei ole sit voinut omalle poikaystävälleen tästä kertoa ja vaarantaa sitten suhdetta tai mikäli syy sitten ollut, mutta tämä on ainut semmoinen, mikä itsellä on tullut mieleen, että hänellä on huono omatunto tullut ja pistänyt sitten meikäläisen piikkiin ja mikä tässä itseä nyt mietittää tosi paljon ja minkä takia on ollut vähän vaikeet, niin on se, että pienestä pojasta asti tehnyt hommia unelmia eteen ja nyt kun on päässyt niiden saralta hyvään asemaan ja kaikki muuten hyvin, niin jos ne tämmöisen jutun takia sit viedään pois, niin se ei kyllä kivalta tunnu. Ja kiitos ystäville ja perheelle, jotka on ollut tukena. Ja siitä on tosi suuri apu ollut, että ei ole tarvinnut yksin kuitenkaan velloa asian kanssa. Ja uskon ja luotan siihen, että kaikki, jotka mut vähänkään ihmisen tuntee ja kautta edes tietää, niin tietää kyllä, että itsestä ei tämmöiseen asiaan kyllä kuuna päivänä olisi. Että aina semmoinen ihminen, joka haluaa vaan muille hyvää ja ehkä silleen jopa, että mieluummin kaikilla muilla olisi kaikki hyvin kuin ensin kuin itsellä.
senkin takia tää tuntuu hurjalta kyllä, että sit itelle tehdään tämmöstä, mutta luotan vielä kuitenkin niin kuin oikeusjärjestelmään, että asia oikeinpäin kääntyy ja ei se auta muuta kuin taistella ja jatkaa elämää. Kiitos, jos jaksoit kuunnella ja katsoa videoja. Jokainen voisi omat mielipiteet tehdä asiasta ja näin päin pois. Siihen mä voin vaikuttaa, mutta toivon, että tämä kuitenkin vaikuttaa, tämä mun oma kertomus ja miten asiat on oikeasti mennyt. Kiitos vielä ja ei muuta tällä kertaa.